Morjesta, morjesta täältä osa kolmosen. Osa kolmosesta sielutyöläisestä, sieluworkerista. Elikkä viimeksi tehtiin pari tehtävää ja nyt pitäisi taas ponnina vähän tänne kentälle duunia. Oikeastaan haluaisin vähän kokeilla vähän. Otan yksi tuollainen haarit tuossa kaikissa. Katsotaan miten se menee tuossa. Fiksasin kanssa vähän tuota webbikameraa. Se on vähän kirkkaampi nyt tässä. Kamala tummalla tällä kertaa. Katsotaan miten tää hardi menee. Tämä saattaa olla vähän vaikea. Tämä antaa vähän enemmän vahinkoa. Se nähdään. Cha-cha-cha! Ei tää nyt niin vaikealta vieläkään tunnu. Ehkä mä vedän sillä extremeille seuraavaksi. Mä pitää näitä susia ja spidyä turpiin tosta. Noin. Pari tommosta tosta. Noin. Pari mättyä täällä. Noin. Heippa hei. Morjes. Kiitoksia tavaroista. Napataan nää fizzit tosta mukaan. Fizzii. Verkkaveri. Mä tiedän, että pataa tuolla. Noin. Pää. Mun on riffit teitä varten taas tässä. Mä oon kriisi. Odentoo. Oliko se turpeis? Saat tosta vai? Pa. Au! Oh my god, toi teki vaikoon. Hyvä, hiljaa. Ai saamari. Se meni hemmetin hyvin kyllä. Joo, se olikin vähän vaikeammin mitä odotin. Noi mosat teki vähän enemmän vahinkoa mitä viimeksi. Tyyliin, joo, me vaan hiitataan sut tosta yhäkkiä. Tiedän kyllä suunnista. Ei ihan hardta, mutta näin nyt tosta. Uusinta tehtävää läpi. Ja ollaan päästy level 5:lle. Voisi katsoa vähän, että saadaanko me jotain uusia taitoja tossa. Auki. Leveleiden kautta. Ta. Noin. Spaidua turpaan. Ei hullu kombo. Tää jää lisää spaiduja. Ois vähän erilaisia kuin aikaisia kenttiä. Mistee? Pitää nyt noidosta superkombolla. 150! Ei saa, ei ihan. 149. Lähelle päästiin. Tai kamalaa tapahtui täällä. Aatomaa tappelee näitä robottimosia vastaan. Joo, tadaa! Uutava kitaraa. Soittaja. Stella on täällä. Kuka sä oot? Puolustusyksikkö. Mä oon täällä pelastamassa. Oi luojalle, kiitos. Minut on pelastettu. Mä olin melkein kusessa. Onko se siis sieluemenä, joka pisti kaikki täyteen kaaukseen tuo rukko kylässä. Tosi hyvä nuoren ikäs katsomassa mulla. Tuolla. Joo, ei se mitään erikoista ole. Joo, mun nimi on Tommi. Mä oon tuolla Ned-yhtiössä. Mä olin vaan tekemässä tuuria. Kaikki helvetti pääs valloille. Sitten täällä on niitä monsterimosia kaikkia ympäri paikkaa. Ja ei ole mitään ideaa, mitä oli menossa. Onneksi sä ilmestyt paikalle. Mä haluan, että mä haluaisin kuulla poikamiehen. Joku tyypit siellä on jäänyt on, mutta ainakin mä luon, niin
kuulin just jotain kuollut puutoja. Puutoja? Heinosta on vaarassa. Mun pitää no, mennä. Kellä minun. Kiitoksia. Kyrttö! Me suutani on. Olin velkaa sinulle. Ikinä unohda, kenelle olin velkaa. Olin Tommi. Muista se. Spider. Minä hoitan ne tosta. Noin! Mä sais se mun 150 kompon tällä kertaa vaikka. Aika siistiä. Näin saakeli, ei oo tarpeeksi musia kuin semmonen täällä. Ei, 151. 170. Ei saamari. Ei ihan tuo. Olisi ollut saada 170. Rikki tossa. Ei, jos joku haluaa tulla mukaan pelailemaan tätä, niin ihan sen kos. Katsotaan miten menee. Noin. Tehdään näitä kumpa. Noin. Oh. No sattuu vaan. Noin. Pa-pa-pa-pa. Noin. Eiks. Riisit. Me tarvitaan apua. Noin. Ottaa myös paikassa. Päätä tosta. Kompoja noin. Läkki! Mitäs tää on? Mitä tää tekee? Aa, pitää pohjassa. Aaaa, saakeli. Joku tyypit meinaa tulla selkää puhuttaa, saakeli. Semmosta mä en hyväksy sitten yhtään. En tykkää. En tykkää moisesta. Mä haluun noin mun bonukset vielä tosta komposta noin. Taisinko. Saan mä vielä kompos tosta noin. Hello. 166. Uhuh, se oli lähellä. Joo, mut logittiin tänne ja heitettiin noiden idioiden kanssa nyt yhtiöstä. Mä niin vihaan sitä. Pelastusyksikkö. Luojan kehitys. Häh? Ootas hetki, ootko sä ihan nuori vasta? Tämmönen kakara vasta. Joo, mä oon tämmönen lapsi. Aa, sä olit sitten lupiiniyönä operaatiossa. Se tarkoittaa sitä, että sä tulit tänne yksi ihan niinku hoito silmoimaan ja... Mutta meillä on ihan okei, ollaan vaan vähän väsynyt. Voisitko huolehtia tosta tyypistä net-yhtiössä? Hän meni hiljaiseksi ihan yhtäkkiä. Okei, tehdään tässä. Miksi sä tolleen tärisit? Jaa, saitko sä niinku jotain myrkyllisen sielen tai jotain? Ei, se ei voi olla oikein. Täällä ei oo minkäänlaisia myrkyllisiä sieniä missä. Näytät tavallaan pelissas jossain, jostain. Jos sä et sano mitään, niin mä sua voi auttaa. Ei. Kyllä ne pelistä on minut. Joo, toi oli läheinen seivaus. Joo. Ja, en mä lopu. Se taas alkaa muuttaa väriä jatkuvasti, eikä musta sitten valkoinen. Mä luulin tämän menetin vielä. Näin sen tuo meidän edessä. Pahimmassa tapauksessa se voisi olla maleviini. Maleviini! Ootko pelossasi jostain ukosta? Ei! Mal-iivel! Mal paha. Älä huoli, mä... Tykkään kans maalaamisesta. Kyllä mä sen voi hoidella. Joo, okei. Okay. Se tuntuu jo paremmalta, kun sä tulit tänne. Mutta meidän kannattais painua hemmettiin täällä. Kuten jotain koskaan tulee takas. Ken tietää. Mennäs tänne. Mitäs meillä täällä olis? Täällä ei ole yhtään mitään. Tää oli tämmönen jekkupaikka nyt kyllä. Tuhlas meidän arukasta aikaa.
Siirrytään seuraava alue. Joo. Tää on näitä susia ja spaiduja. Tässä on niin, noin. Katsotaan, jos tulee homomia vastaan täällä jossain. Tulee tietysti Savari, iso susi. Iso paha susi kasvus. Oli vähän ärsyttävä. Voisi noita korkeampia vaikeustasoja koittaa sitten, kun on vähän paremmat kiirit niskassa. Tai enemmän leveleitä. Ja varmaan ihan näillä tasolla on vielä sitä voita. Turpaa sitten noin. Ja sitten niitä on vähän ryhmässä enemmän jäätä. Noin. Noin, saattais nuo uusimman riffin. Tällaisen. Jaa, tässä on tää tämmönen Recolori susi. Hachacha! Hemmetin ne vaiheessa poistuu. Hysteria! Hachacha! Unohdinkin, että mulle koko saakeli hysteria täällä. Hachacha! Ai! Hullu koira! Katso turpiks! Ups! Näet tosta. Mene kaveri! Ja sä juokset siinä. Ai saamari! Sattuu kuule tommonen. Tästä on vähän pakoa ja... Oho! Väärä nappi. Hehe. Kärpäli. Tosta. Noin. Noin. Noin se lähtee lumille. Bam bam bam. Aika huono tulos koirulle. Pelkkä ässä. Joo. Ne meni aika heikosti. Vai seuraava tehtävä. Vähän samankaltaisia kuin on ollut nämä tehtävät tässä. Saas tulla vähän monipuolisempaa kyllä eteenpäin. Nää tulevaisuudessa siis. Jos sulla on jotain ajatuksia, niin puhdista mielessä. Vastaus nousee tyhjyydessä. Joo. Taitaa toi Miriam, jolla mulla on velkaa jotain. Saatiin just hereillä. Oot just herännyt, mutta... Sä oot jo tosi vahva. Vaikuttavaa. Nimi olen Vilpa. Olemme tavanneet aikaisemmin. Aikaisemmin sä pelastit mun hengen. Uudestaan kiitoksia. Tää taitaa olla aika... Ootoo sulla. 15 vuotta on pitkä aika. En tiedä, auttaako se, mutta suosittelisin, että puhuisin tuon kauppiaan kanssa eka. Niin tästä, kun meidän maailma muuttui, niin ne on semmoisia henkilöitä, joilta sä oot saanut aika hyviä kamoja ne välillä. Ja pitää tehdä kauppaa niiden kanssa, jos sä haluat selvitä. Voitahan sä tiettyä omatkin rompeis tehdä tietysti, mutta et sä oo siihen vielä valmis. Ota tämä siis. Mitäs mä sanoin? Tritoniumi. Tääkin menee hyvin. Sieluvoimalle kanssa. Tai jotain tommoista. Ei me voida uudelleen käsitellä sitä, mutta se on aika suosittu on tää kauppiaiden keskuudessa. Ne pitäisi olla aika arvokas. Viettää kivi tolle Jumille lahjaksi. Anna se hänelle lahjuksena hänen yhteistyöstään tulevaisuudessa. No, mennään sun lahjoon porukkaan. Sä olet.
작은 돌멩이의 움직임 또한 하나의 역사입니다. 오케이. 사업 vähän liian kriipi kyllä mulla. Tuolla oli tommonen heepu. Mennään se. Tohtorin puhuu. Sattuiko se? Sä et tässä et oikein ihan oikein se paikkaa. Kyllä mä oon. Kyllä mulla on enemmän taitoa kuin SFL:n Med Squadin pelleillä. Mukava tavata sinua. Minun nimeni on Voi. Olen ainoa tohtori täällä rukkokylässä. Voin niin kaikki ihmiset yksin ennen kuin SFL tuli rukkokylään. Nyt, kuten tiedäkin, niin olen tämmönen freelance-tohtori tuon hoitopaikkaan. Olen jo oma hoitopaikka tuolla Grace-kaupungissa, mutta sitten mä tulin tälle rukkokylään auttaa vähän. En olisi voinut pahimmissa painajissaankaan ajatella, että se olisi näin vaarallista. Rukkokylä on hyvin, hyvin vaarallinen. Se on vaan liian lähellä suurta tyhjiä. Koska mitä suurin tyhjiä on hiljaa nyt tällä hetkellä, mutta suurin ongelmamme on monsterimosa. Ihmiset, jotka kutsuu niitä monstereiksi, ei oikeastaan tiedä, mistä ne puhuu. Kukaan ei tiedä, mistä ne tuli, tai mikä sai ne tänne tulee. Mikä teki niistä sellaisia, mitä ne on. Mut pahimman. Ja mikä pahinta, ne levittää tautoja. Pistää koronaa kaikkiin. Joista on kuullutkaan. Suuri monsterimosa tuli tuonne rukkokylään 6 kuukautta sitten. Silloin niinku... Sillä oli pelkästään vaikutusta lapsiin, joilla oli heikot immuunijärjestelmät. Se tapahtui melkein samoihin aikoihin kuin mun vastaanotto tuottiin. Jos SFL ei olisi tullut tänne ajoissa, niin rukkotauni olisi kyllä tuhottomaa aivan päältä. Jos tei monsterilmassa tulee ja tuonne rukkokylän lähelle, niin... Eiku, monsterilmassa tulee vieläkin rukkokylän lähelle. Kukaan ei tiedä. Meneekö asiat yhtä pahasti, niin kuin ne meni viime kerralla. Minun näkökulmastani näyttää kyllä siltä. Viime aikoina näillä paikallisilla on ollut vähän samanlaisia symptomeja, mitä menettiin silloin. Olinko tapa iso susi. Control Zone 43. Ja mitä he kutsuvat Draadriksi. Haluan nähdä ne nytimensä. Joo, varmaan tähän. Taudet lähde. Okei. Niinhän se oli aikaisemminkin. Kaikki, jotka sen näki. Kaikki, jotka sen lähellä oli, niin niistä tuli sairaita. Tiedätkö, mikä paras lääke on? Et sä sairastu. Minun pitää päästä ongelman lähteeseen. Rukoilen sinua. No mennäs nyt murhaan lisää susia vaikka. Kuulostas hyvältä. Mutta katsotaas nyt äkkiä tosta. Mitä kaikkea meillä on täällä? Kare. Myyntipaikka oli tossa, joo. Tuolla oli meidän skillit, katsotaas. Ahaa, tässä on tämmönen. Joo. Tää on aika old school oikeestaan. Mitä idea, mitä nää tekee. Joo. Okei. Toi on vähän CC-tyyppinä. Whirlwindin kannattais ensimmäisenä pistää.
Tää näyttää sellaista Howler Parade. Taas se muuta. Näin. Meillä on se. Riftiriffi. Näin se kanssa. Noin. Hetken, on taas Howler Parade tonne. Riftiriffi tonne. Noin. Täällä on vähän kaikenlaisia muitakin tommosia. Pöylä sprinttejä ja muita tommosia. Joo. Mutta jatketaan. Mennään tonne. Eteenpäin. Odi apun kosin opso? Miriami, mä pelastin ihmisiä. Mä tiesin se. Sulla on hyvät silmät. Mulla on hyvät silmät. Joo. Mä pistin jotain keksejä siltä varalta, että sulla on nälkä. Olko jotain? Rimekin keksejä! Yes. Hauta, saa minne keksejä. Keksejä! Kiitoksia! Kyllä ne maistuu. Missä ne keksit on? Hei! No? Toivottavasti tykkäät herkuista. Valitettavasti meillä on vähän duunia myöhemmäksi. Muistatko, kun sä tulit sieltä suuresta töhjästä ja avasit silmässä sen susi, joka halusi syödä sut? No se. Pieni valkoinen hukka. Joo, mä muistan sen. Pikku koira. Mutta kun sä sanot sen, niin ei se tilanne vaikuta ihan niin pahalta. Koirin nimi. Ane Zuni. Hän on isoinen monsteri täällä, tuolla monsterimosassa. Hän kuuluu Malevili, jotenkin korjaan monsterimosa, mikä se on. Ja en mä ottanut selittää sulle se, se on toi designaatio on monsterimoselloon. Sielurähjät. Ne on yhdistelmä orgaanista ja epäorgaanista materiaa täällä suuressa tyhjessä. Noin puhuakseni. Ei, me ei tiedä, mitä ne haluu. Me vaan tiedetään se, että näkee ihmistä tuhkana vihollisena. Rankkaa korkeimmalle sielurähien keskuudessa. Niitä kutsutaan malevileiksi. Joo, me saadaan enemmän raportteja noista Maleville näköhavainnoista, joita kutsutaan Aineeksi, suuneeksi, porausalueella monia raportteja. Joo, mä kuulun kyllä tästä marmelaadista, silloin kun mä pelastin ihmisiä. Malevili, jos niitä kutsutaan. Jos sä oot hänestä kuullut, niin se on yhtä hyvin vahvistettu. Toinen luotin, että ei Vilpa, on jo aloittanut etsintä. Seuraa häntä porousalueelle ja niitä häneen. Tehdään näin. Joo, mutta voinko mä pelata noitten pikkuhaukkojen kanssa? Sitten mä menen. Morjes. Menneisyydessä koko kylä tuhottiin. Vain yhden Malevilin johdosta. Koska se on niin varhainen olento, niin sun pitää pysäyttää se mahdollisimman nopeasti. Ja näin. Ei, ei mennäs tuonne. The Moralizer. Mennävä sinne. Kaksantse, Tobeljakjan, Kessi! Aloitetaan tuohon menee. Katsotaan meidän uudet hammoa. Hetken, mulla on nyt tuplasti näitä. Tuplasti ykkönen ja kolmannen. Hei. Tuli tommonen pikku klemmähdys. Ei voi mitään. Jatketaan. Näitten mähkimistä täällä. Hei. Ei mitään.
offlinea vähän kattoo näitä skillejä enemmän. Miten ne sais järkevästi tuloa. Kurkkiin. Otetaan sinne näitä merkkejä tossa. Noin. Noin, noin, noin. Heipä ei. Mitä meidän inventaario näyttää? Mä luulen, että meillä alkaa olemaan kauaa kamaa aika hemmetisti kyllä vain. Joo, täältähän tulee tätä krääsää vaikka luokkua. Pitää vähän siivota jossain vaiheessa. Tää ei ehkä tehtävän aikaa. No. Vedetään näitä turppaa. No. Sää vaan, oi. Ne saatti tosta hengiltää. Tämmennään seuraavaan alueella. Terve kaveri! Noi. Hatsatsatsa! Tavaratilo jotain. Ei vai vielä. Quack, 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 quack! Ottakaa siitä vähän noin. Achata. Mitäs tää creepy täällä tekee? Joo, se on nyt sielurähien johtaja tulla. Siinähän sä on. Oi. Nelisilmä. Pelottaako lasit sua? Joo, ne huhut taitaa ollakin totta. Malvelin olemassaolo on vahvistettu. Todellakin toi susi hyökkäs sua vastaan Lupin yössä. Hyvä juttu, että hänen haavansa ei ole vielä parantunut. Tää on täydellinen tilaisuus. Hyvä ja tuhaa hänet. Viimeinkin. Ja tässä on rauhaa sakeli susihaukka. Mitä sä teet? Hei! Hei! Mikä sä menit oikein? Sattuiko siihen haukkuun pahasti? Miksi sä odotit mua täällä? Sori, mutta mä huomasin, ettei mun taidot ole tarpeeksi hyviä tähän hommaan. Mä tiedän. Me kutsutaan tommosia tyyppejä vähän niinku tyhjän toimittajiksi. Joo, mä oon vähän turha tyyppi.
pitää myöntää, ettei... Että mä pysyt tommosen perässä. Sullaisessa perässä. Olen kysynyt aktiviteeteilla tuolta Seonilta ja Mirjamilta. Sä pystyt siihen. Kyllä vai. Jätki taas matkaa. Chiron! Chiron! Au! Hysteria! Get some! Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha! Noin. Turpissa, noin. Herskas henki, eiku mitä tapahtuu? Mikä hemmetti toi tyyppiä tossa? Kerran näässä vaan. Saatiin kutiineja ja kaikenlaista. Jotain? Vitamiineja. Energy panning. Wanzan sosil. Ije sireginen. Siitä tuli vähän viestiä, mutta... Semmosta se on. Joo, eiköhän tää olisi tässä tällä kertaa niinku. Mutta... Katsellaan seuraavalla kerralla. Morjesta!